teille kaikille! Sitsa täällä tänään, joten muistakaa sit, että mä oon YouTubessa nouseva uusi rap-taivaan kirkkain tähti. Ja muistakaa sit, vaikka mä tekisinkin hevareista pilkkalauluja, se ei tarkoita sitä, etten mä yrittäis loukata niitä tai mitään, mutta mun mielestä tässä maailmassa kun on ihan liikaa heviä. Eli oikeanlainen räppi on kaiken aikojen syvältä. Mä oon Sitsa ja oon tehnyt räppiä ja itse kirjoittanut ja sanoittanut ja säveletkin miettinyt. Joo, eli musta olisi niin siisti, että te tekisitte mun biiseistä jotain teidän elämänne tilanteelle. Se riippuu elämästä ja tilanteesta. Mulla on räppiä tuijottajista, ystävyydestä, rakkaudesta ja eläinrakkaudesta myöskin. Ja koska mä rakastan hevosia yli kaiken, niin se on tosi tärkeää mulle, että mä teen biisejä oikeista asioista. Enkä vaan mistään mitä nyt sattuu olemaan maailman rauha tai ihan mitä vaan. Mut oikeesti, mietikää sellaista, mitä teidän elämässä on tärkeää. Räppi ei ole mitä tahansa jumputi. Tää on musiikki. Se on tosissaan syvältä ja kertoo elämäntilanteista. Teidän kuuntelisin hirveät Tsiikki ja Antti Tuiskua, kun hän nykyisin räppää. Ja Sitsa rakastaa yli kaiken räppiä. Mä innostun välillä kouluskin räppäämään kesken koulupäivän. Ihan sama vaikka kiusaatte nyt kehitysvammaisia tai tummaihoisia. Ei se voi lähteä siitä, että mä olisin joku hullu. Siis oikeesti, vaikka vieläkin pääkallopaitaa, niin ei se tarkoita sitä, että mä muka tykkäisin jostain hevaa musiikista. Hyi olkoon, hyi hitto, ne on tosi tyhmiä. Hevi ei oo mistään kotoisin, räppi on. Moikka ja kattokaa sit keväällä mun rap-videot YouTubessa. Moi moi!